Onks nää, nää on Playboy. Playboy-lakana. Joo. No. Juu, tottakai. Tää on joku malli. Täällä on jotain tuhmaa oltu tässä on, tekemässä. Tässä on tota niin, niin stringit tässä oven karmissa. Aha, niinpä tietysti. Mikä tää on tää? Mulla on mikä tää? Tää on joku lehti. American Notary. American Notary Magazine. No niinpä tietysti. Joku aikakausilehti.